Kevät on saapunut. Ihmiset heräävät koloistaan paistatelemaan ensimmäisiä lämmön rippeitä. Katu ja siitepöly täyttävät keuhkot ja takatalvi kiusoittelee aina nurkan takana. Mutta ennen kaikkea tämä tarkoittaa myös uutta anime-kautta. Ja voi mavon silmä, miten herkullinen kattaus meillä jälleen kerran on. Jo yksistään talvi- ja kevätkaudet ovat todistaneet, miten upea animevuosi meillä on käynnissä. Joten eiköhän katsasteta, mitä kaikkea Meike Mandolinin katalogi pitää sisällään. Jatko-osien puolelta aloitetaan tulisissa merkeissä, sillä Fire Forcen 3. kausi starttasi viimein. Ja olin unohtanut ison osan sarjan tapahtumista. Okei, hei, tokasta kaudesta on jo hyvä tovi tässä vaiheessa, ja vaikka Fire Forcen maailmasta ihan nautein, niin ei tämä nyt niin lujaa iskenyt, että kaikki yksityiskohdat olisivat pysyneet mielessä. Olen vanha, tiedän. Mutta onneksi parin jakson jälkeen muisti alkoi virkoamaan ja pian oltiin taas täysillä menossa mukana. En todellakaan pidä Fire Forcea minään mestariteoksena, oikeastaan se on hyvin kaukana siitä. Mutta tämän animesovituksen tapa esittää maailmansa, tematiikkansa ja yleisesti itsensä audiovisuaalisen puolen kautta on jotain, mikä erotti sen useasta genrensä edustajasta, täten koukuttaen myös minut. Käsittääkseni tämä 3. kausi tulee myös olemaan viimeinen, jaettuna toki 2 osaan, joten kerta näinkin pitkällä jo ollaan, niin pitäähän tämä tulinen shounen mättö katsella loppuun saakka. Okei, jos ihan totta puhutaan, niin kerkesin jo unohtaa Go-Go Loser Rangerin olemassaolon. Lukuun ottamatta sen loistavaa alkutunnaria, jota on tullut kuunneltua ihan kiitettävästi, niin pakkohan se on myöntää, että ensimmäinen kausi tippui todella lujaa vahvan starttinsa jälkeen. Tämä oli erityisen harmillista ottaen huomioon, kuinka paperilla sarja tarjosi uniikin altavastaaja tarinan, joka laittoi katsojankin pohtimaan, että kumpaa puolta pitäisi oikeasti kannattaa, ihmisten vaiko hirviöiden. Mutta valitettavasti koukuttavan alkunsa jälkeen tämä anime lopahti ja käytti suurimman osan ajastaan esittelemään ison määrän hahmoja treenausarkkinsa avulla, joka ei vain saanut pidettyä sitä momentumia yllä. Ja mikä pahinta, kauden lopussa et oikeastaan välittänyt yhdestäkään näistä juuri esitellyistä hahmoista. Siispä kaikki se käytetty aika näille lensi vain Kankkulan kaivoon. Joten miksi ihmeessä edes päätin antaa toiselle kaudelle mahdollisuuden? No, simppelisti, minä haluan uskoa. Haluan vielä uskoa tarinan toimittavaan, ja kerta me käytimme suurimman osan ekasta kaudesta hahmoesittelyyn, niin nyt jos toinen kausi ei tuota minkäänlaista hedelmää näiden kanssa, niin mitä uskottavammin hyllytän Go-Go Loser Rangerin lopullisesti. Aika näyttää miten käy. Tämä olkoon sarjan viimeinen mahdollisuus. Toinen jatko-osa, mikä tuli jotenkin yllättäen, oli Shoshimin Serieksen 2. kausi. Kuten aikoinaan taisin sanoa, Shoshimin Series on outo. Se on outo, mutta samalla jotenkin kotoisan tuntuinen anime, ja se pitää edelleen paikkansa. Pidin todella paljon ensimmäisestä kaudesta. Sen omintakeiset päähahmot viihdyttävät, vaikkakin välillä kunnon kärpäsestä härkäseksi vedetyt aivopähkinän mysteerit ja yleinen tunnelma visuaalisesti suorastaan vain haastoivat katsojan istahtamaan alas ja uppoutumaan hetkeksi Kobaton sekä Yukin arkisiin mysteereihin. Toinen kausi näyttäisi jatkavan samaa vahvaa rataa, samalla antaen enemmän valokeilaa muille hahmoille, joka tuo kaivattua lisäpotkua meidän salapoliisisoppaan. Siis ihan oikeasti, käykää antamassa Shoshimin Seriekselle mahdollisuus. Se on omalaatuinen, vaikkakin ihanan rauhoittava anime, joka vain ansaitsee enemmän rakkautta. Ennen Hero Akan viimeistä kautta me saamme nauttia tästä spin-off-esiosasta nimeltään My Hero Academia Vigilantes, joka tosiaan sijoittuu reippaasti aikaan ennen meidän tutun pölkyn sankariuraa. Nimensä mukaisesti Vigilantes kertoo ihmisistä, jotka jakavat sitä oman käden oikeutta ilman virallista sankarin lupaa. Tämä siis tarkoittaa, että vaikka he toimivat hyvän puolesta, liikkuvat he laillisesti siellä harmaalla alueella, joka tekeekin sarjan asetelmasta huomattavasti mielenkiintoisemman. Meidän oman käden oikeutta jakava trio vaikuttaa lupaavalta ja uskaltaisinko sanoa sopivan alivoimaisilta kykyjensä suhteen tehden näiden uhkaavista sankariteoista entistä jännittävämpiä. Pidän myös kuinka presentaatio tuo enemmän esille Hero Akan tuttua räikeyttä ja sarjakuvamaisia efektejä, mitkä ovat mielestäni jääneet itse pääsarjassa vähemmälle huomiolle.
Olen myös ympäripyöreästi kuullut, että Vigilantesin tarina ei pelkästään ole vain spin-offi, vaan kuulemma tällä tulisi olemaan kytköksiä itse päätarinaan, joka jo yksistään tekee siitä ihan tsekkaamisen arvoisen. My Hero Academia Vigilantes voi parhaimmillaan todistaa, että kyseisen universumin maailmasta voi saada irti mielenkiintoisia tarinoita, jotka eivät ole kytköksissä Dekuun tai A1-luokkaan, mikä olisi vain ja ainoastaan hyvä juttu jo tässä vaiheessa. Joten uskaltaisin sanoa, että Vigilantes tulee kyllä katsottua alusta loppuun. Jos ei se toimita, niin ainakin saan jammailla sen ihanan alkutunnarin tahtiin vielä pidemmän aikaa. Olen vain niin onnellinen, että Kochi no Kento saa artistina enemmän huomiota. Banger! Anime Original-sarjat herättävät usein kiinnostusta, etenkin jos näiden teemat ovat houkuttelevia, ja Apocalypse Hotel osuu täten naulan kantaan. Kyseessä on post-apokalyptinen tarina, jossa ihmiset ovat kaikoneet maapallolta aikoja sitten, täten jättäen sen täysin luonnon armoille. Kuin myös robottien. Me keskitymme erityisesti Ginzassa sijaitsevaan Galaxy Tower Hotelliin, jota edelleen operoi joukko toimeliaita robotteja, jotka uskollisesti odottavat ihmiskunnan paluuta. Apocalypse Hotel oli heti kättelyssä kiinnostava tapaus. Se tasapainottelee vahvan melankolian, draaman sekä hupsun komedian kanssa varsin hyvin. Samalla tunnet myötätuntoa näitä robotteja kohtaan, jotka päivästä toiseen pitävät hotellin tip-top kunnossa, vaikkeivät nämä ikinä asiakkaita saa. Mutta sitten toisaalta saat nauraa etenkin hotellin tämänhetkisen johtajarobotin Yachion kommelluksille ja totaalisille hajoamisille ihan mitättömien vastoinkäymisten vuoksi, jotka kieltämättä saavat hänet tuntumaan harvinaisen inhimilliseltä. Tosin, kuten ehkä arvata saattaa, hotellin hiljaisuuteen tulee pian yllättävä muutos. Vieraita nimittäin saapuu enemmän tosin tuolta ulkoavaruuden paikkeilta. Katalogista löytyy muun muassa vihreitä alieneita ja tanuki-perheitä. Näin alkaa Apocalypse Hotel, maailmanlopun jälkeinen tarina inhimillisyyden oppimisesta ja eritoten miten ihmiskunnan jättämä perintö lopulta kulkeutuu eteenpäin. Sarjan koukuttava asetelma, kerrassaan ihastuttava alkutunnari ja ennen kaikkea kauden Best Robogrill Yachio riittävät jo tekemään tästä tsekkaamisen arvoisen. Itse animaatiosta vastaa Cygames Pictures, jotka tunnetusti luovat upeita visuaaleja mitä odottamattomimpiin sarjoihin. Joten käykää ihmeessä antamassa maailmanlopun hotellille mahdollisuus. Jos ette sitä tee, Yachio tulee olemaan hyvin surullinen. Ettehän te sitä haluaisi. Ettehän, senkin hirviöt! Siitä on hyvä tovi, kun Shinichiro Watanabe on kokkaillut TV-anime-tuotannon parissa, ja nyt hänen uusin teoksensa Lazarus on saapunut hemmottelemaan meidän verkkokalvojaa. Tarinassa seurataan tätä 5 spesialistin joukkoa, jotka yrittävät pelastaa maailman tohtori Skinnerin suunnitelmalta. Tämä herrasmies lekuri nimittäin loi aikoinaan ihmelääkkeen huumeen, jonka ottaneet eivät enää ikinä sairastuisi taikka tuntisi suurempia kipuja, mikä kuulostaa paperilla vähän liiankin hyvältä. Ja no, sitähän se olikin. Skinnerin poika palaa julkisuuteen 3 vuotta myöhemmin ja paljastaa, että kaikki ihmelääkkeen huumeen ottaneet tulevat myös kuolemaan hyvin pian. Eli toisin sanoen porukkaa rupeaa tippumaan hetkenä minä hyvänsä. Ihmiskunta on epätoivon kourissa ja nyt tämä ryhmärämä, jota myös Lazarukseksi kutsutaan, yrittävät keinolla millä hyvänsä löytää Skinnerin ja toivon mukaan pysäyttää tämän suunnitelman samalla kun maailmanlopun kello tikittää kovaa vauhtia. Sarjan tarina on kyllä kieltämättä koukuttava ja siitä hohkaa heti kättelyssä Watanaben käden jälki ja uskaltaisinko jopa sanoa, tuntuu melkein kuin mestari olisi palannut juurilleen. Onhan kyseessä sinemaattinen skifi-toimintaseikkailu veikeillä hahmoilla ja ennen kaikkea upealla soundtrackillä. Lazarus on todellinen intohimo-projekti ja tämä näkyy sekä kuuluu. Studiona toimii mikäs muukaan kuin Mappa. Jopa itse John Wick-elokuvien ohjaaja Chad Stahelski on otettu mukaan vastaamaan toimintakohtausten koreografiasta, kun taas musiikista vastaa isot nimet Kamasi Washington, Bonobo sekä Floating Points.
Watanaben teokset ovat kyllä aina jotain, mitä mielenkiinnolla odotan. Tähän mennessä olen sarjasta nauttinut varsin paljon. Se on hyvin ajankohtainen tematiikkansa, viestiensä sekä yleisen, ehkä jopa hieman dystooppisen maailmankuvansa ansiosta, joten toivon sen lopulta olevan jotain oikeasti ikimuistoista, sillä sitä tämä vauhdikas anime voi parhaimmillaan olla. Katsotaan, miten mestarin uusimman kokkailun lopulta käy. Kuten tiedämme, Nipponin pojat rakastavat pesäpalloa, mutta harvemmin sitä oikeasti tulee perehdyttyä siihen kaikkeen, mikä tätä pallopeliä ympäröi. Kirjaimellisesti! Catch Me at the Ballpark keskittyy nimenomaan erään pesäpallostadiumin asiakkaisiin sekä työntekijöihin. Oli kyseessä sitten järjestyksen valvojat, hardcore-fanit, kuuluttajat, lapsiperheet, maskotit, ravintolatyöntekijät tai vaikkapa olutta ja pikkusuolaista myyvät kauniit neitokaiset, joista erästä kiusoittelevaa Giarua sattuu ääninäyttämään Fairuso Ai. Tämä anime on juuri täydellinen työpaikka slice of life, joka tosiaan keskittyy ison kastiin hahmoja, joiden jokapäiväistä arkea seuraamme jaksojen varrella. Jokainen tarina yleensä sijoittuu stadiumille tavalla taikka toisella, ja uskokaa tai älkää, on yllättävän freesiä perehtyä tähän arkisempaan puoleen Japanin pesäpallokulttuurista. Ja kuten yllättäen arvata saattaa, niin tämä lähestymistapa kiinnostaa meikäpoikaa enemmän kuin itse se varsinainen mailan heiluttaminen. Catch Me at the Ballpark ei todellakaan ole mikään näyttävin anime tältä kaudelta, mutta sillä on paljon sydäntä ihastuttavien hahmojen, tarinoiden ja yleisesti tosi hyviä viboja erittävän fiiliksen kanssa. Joten suosittelen antamaan tälle animelle ainakin sen 3 jaksoa, sillä Rurikon kiusoittelut ovat ehdottomasti tsekkaamisen arvoisia. Confi-zone on paras paikka, Confi-zone on iloinen, Confi-zonella viihdyt vaikka koko kauden keväisen. On aika nauttia rauhoittavasta, ei niin menosta ja meiningistä. Kuten varmasti tiedätte, Yuru Camp on yksi ja parhaita Iyashikei Slice of Life-sarjoja, mitä olen nähnyt. No, kuullessani, että patikoivien neitokaisten luojan Afron toinen teos Mono tulisi saman animesovituksen, niin mielenkiintoni kyllä heräsi. Tosin tässä kohtaa tein jo pahan virheen. Nimittäin aloin katsomaan Monoa sillä ajatuksella, että se tulisi olemaan juuri kuten Yuru Camp, mutta näin ei kuitenkaan ollut. Okei, se tietty samanhenkinen tunnelma ja rento fiilis ovat kyllä läsnä. Söpöt tytöt tekevät söpöjä asioita, hahmojen designit ovat tutun ja turvallisen oloisia, mutta siinä missä Yuru Camp on puhtaasti rentouttava pala jokapäiväistä elämää, niin Mono taas on alkujaan jonkoma, a.k.a. 4 ruudun manga, joka yleensä painottuu enemmän lyhyen ja ytimekkääseen komediaan. Ja jos ihan totta puhutaan, niin tapittaessani ekaa jaksoa, sen huumori jätti todella kylmäksi. Mutta ei hätää, sillä onneksi klassinen 3 jakson sääntö pelasti. Me tosiaan seuraamme, kuinka sulkemisuhan alla olevat valokuvaus- ja elokuvakerho lyövät hynttyyt yhteen ja fuusioituvat, täten yhdistäen harrasteiden parhaat puolet. Näin meidän sankarittaret astuvat uteliaina kohti valo- ja videokuvaamisen kiehtovaa maailmaa. Nyt kun useampi jakso on takana, niin olen alkanut näkemään paremmin sarjan vahvuuksia. Se uusien asioiden kokemisen ihastuttava tunne, rakkaiden harrastusten jakaminen toisten kanssa ja täten uuden ystävyyden alku vain pursuaa hyvää fiilistä, mistä taas näkyy hetki hetkeltä vahvemmin Afron käden jälki. Joten vaikka aluksi hyppäsin sarjan pariin typerästi hieman väärillä odotuksilla, niin myönnän, että jakso jaksolta olen alkanut lämpenemään tälle vain entistä enemmän. Joten ei tämä anime lopulta Monosta saakkaan. No, siinä missä äskeinen piirretty hieman hämäsi meikäpojan Slice of Life-palettia, niin ei kuulkaa hätiä mitiä. Sillä onneksi meillä on myös Satsutabi That's Journey, joka on henkeen ja vereen niin aito Slice of Life Iyashikei, ettei mitään rajaa. Sarjassa seurataan aloittelevaa mangakaa Chika Susugamoria, jonka uudet ideat ja luonnokset mangan suhteen hylätään heti kättelyssä. Tämä piti olla hyvä mielen sarja. Ajatukset lyövät tyhjää, inspiraation puute iskee ja nousevan mangakan tulevaisuus on nyt jo vaakalaudalla.
Tämän vuoksi hän päättää tehdä fiksun päätöksen poistua kuplastaan hetkeksi ja lähteä reissulle. Ja kuten arvata saattaa, tämä pieni irtiotto 4 seinän sisältä tekee ihmeitä Chikan mielenmaisemalle ja boom! Yllättäen sen motivaation täyteinen kipinä roihahtaa liekkeihin ja Chika on taas valmis ideoimaan mangaansa varten. Ja vaikuttaa myös siltä, että tämä pieni reissailu suottaapi muuttua ihan pidempiaikaiseksi harrasteeksi. Kuten sanoin, Satsutabi on henkeen ja vereen niin aito slice of life iashikei, ettei mitään rajaa. Jo ensimmäinen jakso on niin rentouttava, että sen silkka olemassaolo pelastaa paskemmankin päivän. Chika toimii myös hyvänä päähahmona ja esimerkkinä siitä, kuinka meidän tulisi joskus koskettaa sitä kuuluisaa ruohoa. Rouheaa. Ei, mutta ihan oikeasti, tämä anime ei vain olisi voinut tulla parempaan aikaan nyt kun kesä on nurkan takana. Satsutabi toimii hyvänä motivaattorina lähteä retkeilemään, ulkoilemaan ja ihan vain nauttimaan luonnosta kaikessa kauneudessaan. Sillä usein se pienikin happihyppely auttaa kukistamaan sen kuuluisan aivosumun ja palauttaa täten motivaation omiin projekteihin. Käsittääkseni itse alkuperäinen luoja Kenta Ishisaga heijastaa nimenomaan omia kokemuksiaan Chikan avulla, joka lisää sen tietyn autenttisuuden meidän sinitukkaisen sankarittaren tarinaan. Sarjan animaatiosta vastaava Studio Makaria on myös mielenkiintoinen tapaus, sillä vaikka studio on ollut pidemmän aikaa pystyssä, niin tämä on yksi ja harvoja täysmittaisia projekteja, mitä heidän katalogistaan löytyy. Kieltämättä on pakko myöntää, että he ovat tehneet hyvää työtä visuaalisen ilmeen kanssa, etenkin maisemat ja värimaailma täydentää tätä kaikkea upeasti. Joten kuten arvata saattaa, niin Satsutabi on meikäläisen kirjoissa ehdottomasti katsomisen arvoinen. Tiedättekös, joskus on hyvä vaan pitää asiat simppelinä. Otetaan herkullinen ja monipuolinen ruokakulttuuri, lyödään mukaan söpöjä tyttöjä tekemässä söpöjä asioita, ja näin saadaan 5 kaveruksesta kertova anime, joka keskittyy kulinaristisiin makunautintoihin ympäri maailmaa. Kiinnostukseni heräsi entisestään, kun tajusin sarjan alkuperäisluojan olevan kukas muukaan kuin Atto, joka on muun muassa luonut yhden suosikki-animesarjani ikinä, Nonnon Biorin. Käsittääkseni Atto on alkanut myös sovittamaan Food for the Soulia mangan muotoon, joten tämä vaikuttaisi olevan huomattavasti isompi projekti, eikä vain yksi anime original tuotos, mikä kuulostaa kyllä vain ja ainoastaan hyvältä. Niin kun siis oikeasti aluksi afro ja nyt vielä Atto. Te ette ymmärrä millainen lottovoitto tämä kausi on meikäläiselle. Food for the Soul on ehdottomasti katsomisen arvoinen, mä uskon, että kaikki varmasti arvasi sen, etenkin jos pidätte ruoan laitosta, sitä ympäröivästä kulttuurista ja simpelisti haluatte jotain rentoa katseltavaa kaiken muun ohessa. Suosittelen! Siinä on vain aina jotain taianomaista, kun vanhaa klassikkokirjallisuutta tuodaan uudestaan eloon. Anne Shirley perustuu Anne of Green Gables-nimiseen novelliin, joka meillä täällä Suomessa tunnetaan nimellä Annan nuoruusvuodet. Tämä on ensimmäinen 8 Anna-sarjan kuuluvasta teoksesta, jotka ovat ympäri maailmaa tunnettuja klassikoita. Annan seikkailuja ei tosiaan ole vain ja ainoastaan kirjamuodossa käännetty useille eri kielille, vaan on tämä myös poikinut elokuva, näytelmä, sarjakuva sekä animaatiosovituksia. Kyllä, tämä ei tosiaan ole ensimmäinen kerta, kun Annan kommellukset on kerrottu animen muodossa, sillä meillä on vuoden 1979 klassikko ja kaikki sen uudelleen julkaisut sekä vuonna 2009 tullut esiosa. Ja nyt tosiaan herran vuonna 2025 olemme saaneet upouuden version päivitetyllä, vaikkakin alkuperäistä kunnioittavalla ilmeellä. Kaikessa yksinkertaisuudessaan tämä anime kertoo puheliaan ja pirteän orpotyttö Annan uudesta elämästä Vihervaaralla. Saamme seurata Annan eri elämänvaiheita ja kuinka tämä onnistuu sulattamaan läheistensä, kuin myös meidän katsojien sydämet olemalla oma mielikuvituksellinen ja oikukas itsensä. Eli toisin sanoen, meillä on kunnon historiallisilla teemoilla varustettu slice of life draama, joka iskee jopa tämän oudon nostalgisen tunteen, kuin tietyltä osin itsekin palaisit elämään niitä uteliaisuuden täyttämiä lapsuuden muistoja. Etenkin jos satuit varttumaan peräkylän maaseudulla, kyläkoulujen sekä luonnon läheisyydessä.
Kuten totesin, siinä on vain jotain taianomaista, kun vanhaa klassikkokirjallisuutta tuodaan uudestaan eloon. Tämä varmistaa, että ihmiset tulevat kautta aikojen kokemaan näitä tarinoita uusien sovitusten myötä, ja täten parhaimmassa tapauksessa innostamaan porukkaa perehtymään niihin alkuperäisiin teoksiin. Tämä on nääs jotain, mikä saattaa itselleni ihan hyvin käydä. Olen sen verran ihastunut tähän uuteen animesovitukseen, joten voi hyvinkin olla, että myös ne aiemmat versiot tulee jossain välissä katsottua. Vähän sama, mitä muun muassa viime vuonna kävi Ranman kanssa. Joten jos te ette ole vielä Annan nuoruusvuosien aurinkoisiin seikkailuihin perehtyneet, niin nyt jos koskaan on hyvä aika antaa niille tilaisuus. Pysytellään vielä hetki pieni rauhallisessa tunnelmassa, sillä tämä seuraava anime keskittyy hienostuneisiin nuoriin neitokaisiin, jotka elävät rauhallista opiskelijaelämää tällä elitistisellä kampuksella. Mua pelottaa! Rock is a Lady's Modesty tosiaan kertoo Lilisa Susunomiyasta, joka on päättänyt jättää rakkaan kitaransoiton taakseen yrittäessään nyt soveltua uusioperheensä korkea-arvoiseen hienostomuottiin. Tämä myös tarkoittaa, että elitistinen tyttökoulu on ainoa oikea vaihtoehto kunnon neidolle, joten Lilisa ja tämän painovoimaa uhmaavat ponin hännät yrittävät hammasta purren sovittautua tähän uuteen ja sanoisinko jopa tylsään elämään. Mitään sanomaton kouluelämä tosin saa pian maustetta, kun paljastuu, että koulun yksi arvostetun ja suosituin lady Otoha Kurogane päästelee salaa höyryjään käyttämällä kampuksen hylättyä koulurakennusta rumpujen soittamiseen. Totta kai Lilisan kitaransoitto ponnahtaa hetkessä esiin, ja tästä syntyykin harvinaisen aggressiivinen sekä huolestuttavan hikinen ystävyyssuhde. Kysymysmerkki. Rock is a Lady's Modesty on sarja, joka menee 0–100 hetkessä. Tää on musiikkianime, uskokaa pois! Se onnistuu humoristisella aggressiollaan käsittelemään näiden nuorten naisten sekavia tunteita. Tää on musiikkianime, uskokaa pois! Tarina myös piikittelee oikein kunnolla tälle koko korkea yhteiskunta-elitismille ja salakavallasti tarjoaa sitä pientä anarkian kipinää, joka paistaa sankarittarien mielen maisemasta. Myönnän toki, että olin hieman skeptinen, kuinka överiksi he todella aikovat tämän konseptin vetää, mutta tähän asti ainakin se on pysynyt juuri siinä sopivalla rajalla, jolloin aggressiiviset hienostoleidit ottavat yhteen soittamisen parissa vaikuttaen siltä, että nämä tappavat toisensa minä hetkenä hyvänsä. Mua pelottaa! Mutta vastaavasti näiden hahmojen taustat, motiivit ja syyt tähän elämäntilanteeseen saavat oikeasti katsojan välittämään heistä. Animaatio on myös kohdillaan, etenkin itse hardcore-jammailujen aikana, ja hahmojen yliampuvat ilmeet vain korostavat hyvin sarjan vahvaa kontrastia tematiikan parissa. Jään mielenkiinnolla seuraamaan, mihin meidän aggressio-ongelmalliset sankarittaret lopulta menevät, ja ennen kaikkea, kuinka bängeria musaa he tämän projektin kautta luovat. Se on tärkeää, se on todella tärkeää. Kauden odotetuin robottimättö tulee uusimman Mobile Suit Gundamin muodossa nimeltään G-Gux. Jaha. Siellä on taas joku kesätyöntekijän kissa astunut näppäimistölle ja Sunrise Hermanit on ollut silleen odottakaa. Antakaa hänen kokata. Miksi se tekee näin? Miksi? Ihan vissinä tekevät jo taateen näitä otsikoita. Ihan vissinä. Jaksaina. Kuten varmasti tiedätte, mä en todellakaan ole mikään Gundam-tietäjä tai oikeastaan lähelläkään mitään vastaavaa. Olen niinkin tuore nautiskelija, että ensimmäinen kokonainen Gundami itselleni oli parisen vuotta sitten tullut Witch from Mercury. Tämä anime tosin hoiti hommansa siinä mielessä hyvin, että kun kuulin tästä uudesta projektista, niin kiinnostukseni heräsi heti kättelyssä.
Okei, joo, siihen toki saattoi vaikuttaa myös se fakta, että hahmojen designista vastaa Take-niminen artisti, joka on suunnitellut muun muassa useita Switch-erän Pokemon-hahmoja, mukaan lukien yhden suosikkini Perrinin. Ei siinä, G-Quax veti kyllä muutenkin mukaansa heti ekojen jaksojen aikana. Tuntuu melkein kuin tämä anime yhdistäisi niin sanotusti vanhaa ja uutta koulua keskenään. Nimittäin ekassa jaksossa meidät esitellään tuttuun tapaan uusille päähahmoille Machulle sekä Nianille. Me kerkeämme tottua tämän Gundamin maailmaan ja asetelmaan, mutta sitten kun lyöt kakkosjakson tulille, niin boom! Olemme hypänneet ajassa taaksepäin huomattavasti klassisempaan tunnelmaan. Jälleen kerran painoitan, etten tiedä Gundameista hevon paskaakaan, mutta sain sen käsityksen, että G-Quax tulisi olemaan jotenkin kytköksissä ihan aito alkuperäinen Gundam-sarjoihin, mikä kieltämättä kuulostaa vain todella siistiltä. Ylipäätään se ajatus sekoittaa vanhaa koulua uuteen tuntuu yllättävän virkistävältä, ja pidän kuinka tämä on toteutettu niin yleisen tunnelman kuin myös audiovisuaalisen puolen kautta. Sarjan ensisijainen tyyli on tosi sulava. Hahmot ovat värikkäitä ja kaikki on melko räikeää, mutta kun hyppäämme ajassa taaksepäin, niin värit ovat hillitympiä, äänimaailma huutaa 80-lukua ja hahmot ovat enemmän vain simpelisti kulmikkaita vittusaatanoita. Toki aika näyttää, miten G-Quax tämän kaiken hoitaa ja millaisia yhtymäkohtia tällä uudella projektilla lopulta on alkuperäiseen gangsteriin. Toivon, ettei tämä jää vain pinnalliseksi fanipalveluksi, mutta kävi miten kävi, niin kyllähän joka kaudelle yksi laadukas skifi-mekamättö mahtuu, joten tällä hetkellä nautin uuden Gundamin tarjonnasta ja jään uteliaana seuraamaan mihin suuntaan G-Quax lentää. Man standing emoji.